Moikka! Tervetuloa tänne Muutospodcastin 3. jaksoon. Täällä on tänään todellinen supermimmi mulla vieraana Minna Landén. Tervetuloa. Kiitos paljon. Sä asut täällä Espanjan aurinkorannikolla ja sulla on täällä ihanaa bisnestä, mutta monenlaista mielenkiintoista elämässä takana. Tuntuu, että sä oot hengästyttävän paljon asioita elämässä saanut aikaiseksi ja sä oot kyllä niin kuin todella inspiroiva tyyppi ja energinen myöskin tuolla sosiaalisessa mediassa, niin sä oot semmoinen aurinkoinen ja valoisa tyyppi, niin sen takia halusin ehdottomasti sut tänne vieraaksi kertomaan sun elämästä ja inspiroimaan muita myös. Kiitos kovasti kutsusta, oli tosi mukava tulla. Joo. Miten varmasti niin kuin mielenkiintoinen asia, mistä ollaan sun kanssa puhuttukin vähän puhelimessa aikaisemmin, niin mikä sut on tänne Espanjaan tuonut? Sä oot varmasti tämän kertonut monta kertaa erityyppisissä paikoissa, mutta kerro mulle kanssa, että miten sä oot tänne Espanjaan päätynyt Suomesta? Se onkin aika semmoinen hauska tarina, että mä olin itse töissä silloin Helsingin keskustassa yhdessä kauneushoitolassa ja asuin itse myöskin siellä ja se on aika kumminkin perinteinen tarina. Mä tapasin ihanan miehen siellä ja muutaman päivän tuntemisen jälkeen sitten niin hän lähti takaisin tänne Espanjaan, koska hän asui täällä ja oli vain kesälomalla Suomessa. Ja siinä sitten semmoinen kuukauden verran juteltiin päivittäin ja mä olin jo ehtinyt irtisanoa itteni töistä ja irtisanoa asunnon ja pakannut mun omaisuuden siihen muutamaan matkalaukkuun. Ja sitten tosiaan kuukauden päästä hän tuli takaisin käymään Suomessa ja oltiin siinä muutama viikko yhdessä ja sitten lennettiin yhdessä tänne Barcelonan kautta ja mä muutin hänen luokseen tonne Los Pacosiin. Se oli aika tämmöinen todellakin niin kuin rakkautta ensi silmäyksellä ottaa huomioon sen, että me oltiin siis muutama päivä vaan oltu yhdessä, kun mä nämä kaikki päätökset tein. Mä luulen, että aika oli ehkä oikea ja se oli kyllä siis rohkeinta, mitä mä olen ikinä elämässäni tehnyt, mutta en ole sitä katunut missään vaiheessa, että nyt näin yli 14 vuotta myöhemmin ollaan vieläkin onnellisesti yhdessä, ollaan naimisissa, mentiin naimisiin tuolla Mijas Pueblossa ja meillä on 3 poikaa ja elämä on niin kuin täällä. Että kyllä mä sanoisin, että tällaisia rohkeita päätöksiä, niin kyllä niitä elämässä kannattaa ottaa. No tämä kuulostaa kyllä, tämä on kyllä nopein niin kuin muuttotarina ja rakkaustarina, mitä mä oon ikinä kuullut. Että on kuullut kyllä monenlaisia ja tuntuu, että itsekin on ollut aika nopea liikkeinen elämässäni, mutta en ihan näin nopea liikkeinen. Ihan näin nopea. Nyt veit kyllä niin kuin, todella ennätyksen tässä. Ja ihana kuulla, että kaikki on mennyt hyvin ja se on ollut semmoinen tärkeä liike, mikä on kannattanut ottaa ja olla rohkea ja seurata sitä fiilistä ja tunnetta. Onko se semmoinen tunneihminen? Kyllä mä ihan ehdottomasti elän tunteella. Kyllähän se esimerkiksi huomaa tästäkin, että silloin meidän ensimmäisenä iltana, kun me mun miehen kanssa tavattiin, niin mä kävin vessassa ja mä laitoin mun serkulle viestin, että hei, että mä löysin miehen, kenen kanssa mä menen naimisiin. No niin, sä tiesit mä oon vähän semmoinen kaikki tai ei mitään. Kyllä se oli niin kuin ehdottomasti sellainen tieto siitä, että tämä oli oikea ratkaisu ja niinhän se on ollutkin. Joo. Meille tämmöisille tunneihmisille niin varmaan sitten myöskin niin kuin elämätyö tullessaan monenlaisia kokemuksia ja niitä on hauska aina muistella ja monenlaisia tilanteita tulee eteen, koska menee niin kuin tunteella eikä jää kauheasti analysoimaan, pohtimaan ja harkitsemaan, niin varmasti myös elämä on aika niin kuin värikästä ja rikasta. Onko sulla ollut värikäs elämä? No en mä tiedä, onko mulla ollut värikäs elämä. Ehkä pikkasen kumminkin tavallisuudesta poikkeava. Mä oon tosi isosta perheestä, mulla on itse asiassa 7 pikkuveljeä. Ja sitten kumminkin mä muutin tänne, mä perustin tänne niin kuin mun elämän ja perheen ja tänne Espanjaan ja mun uran ja työn. Ja nyt kumminkin yhdistää sen siihen, että on yritystoimintaa ja sitten toisaalta on myös ne 3 omaa ihanaa poikaa, että on myös perhe. Mutta värikästä. No, mä oon aika semmoinen, että mä tykkään kumminkin oikeasti kaikista eniten olla vaan kotona. Okay. Ja niin kuin perheen kesken ja näin, mutta ehkä mä sanoisin, että pikkasen erilaista kumminkin. Ihan varmasti ne reitit, mitkä on johtanut siihen niin kuin hyvään elämään täällä. Ne ei ole ehkä niin perinteiset, ne mun valinnat ollut elämässä, se on totta. Kyllä, joo. No mitä sä ajattelet, tai mitä sä haluat kertoa siitä tunteesta, kun sä tulit tänne ja sulla ei ollut vielä täällä töitä tai valmista suunnitelmaa, että sulla oli se mies, jonka sä olit päättänyt, että tästä tulee mun puoliso ja tästä tämä elämä lähtee, mutta sulla ei tavallaan ollut muuta kuin ne pari matkalaukkua ja sä olit täällä vieraassa maassa, niin
millaisia ajatuksia kävit silloin ensimmäisenä kuukausina läpi? No mulla on se hyvä puoli, että koska mä oon ammatiltani kosmetologi, niin se on sellainen ammatti, mitä voi tehdä aika hyvin melkein missä vaan. Eli mä sain kumminkin helposti työpaikan täältä, että kyllä mä olin sen etsinyt jo itselleni onneksi valmiiksi. Silloin kun mä muutin tänne, mä muistan ne kaikki palmut ja meret ja ne pienet hetket siinä, kun istuttiin ja syötiin jotain piknikkiä tuossa rannalla. Että se oli, no nyt tällä jälkikäteen ajateltuna, niin olihan mä nuori ja naivi. Mä oon kasvanut tässä tosi paljon. Mä oon varmasti ihan täysin erilainen ihminen nykyään, mitä mä olin silloin. Mutta mä oon kumminkin onnellinen vieläkin, vaikka mä oon ihmisenä tietenkin erilainen. Kyllä. Siinä on varmasti myös semmoista niin kuin alkuintoa ja hurmaa myöskin, että tulla tänne. Mä oon ollut 25 ja tosiaan semmoinen 26, joo. Joo. Nuoria, kaikki, koko elämä edessä. Kyllä. Eli sait nopeasti aika semmoisen kuitenkin turvallisen tilanteen täällä itselle aikaiseksi, eli sä sait sitä työtä täältä ja semmoista omaa juttua, että tavallaan susta ei tullut myöskään niin kuin kotirouva täällä miehelle, että sä istusit vaan kotona ja odottasit, että hän tulee kotiin, vaan sä ryhdyit heti niin kuin toimeen ja aloit tekemään sitä omaa juttua täällä. Joo. Kauan kesti sitten, että sä perustit oman bisneksen? Muutama vuosi. Siinä meni muutama vuosi. Ja sitten sen jälkeen niin ostin tosiaan semmoisen hetken aikaa olleen pienemmän liikkeen täältä ja mä pidin siitä sen nimen, eli Glow Beauty. Ja nimen pidin ja kaikki muut sitten oikeastaan lähdettiin muuttamaan. Ensin oli semmoinen, mä kutsutaan sitä aina pikkuliikkeeksi, koska se oli semmoinen 64 liike. Muutama vuosi siitä eteenpäin, niin sitten avattiin toinen liike taas, pari vuotta eteenpäin 3. liike ja nyt sitten sitten oli vähän pidempi väli ja tuli tämä uusin liike, meidän Ferian liike, joka on sitten jo isoin. Et mä voisin sanoa, että mä oon aina niin kuin vähän upgradeannut sitä. On tullut vähän isompi, on tullut vähän hienompi ja sillä tavalla. Että tällä hetkellähän liikkeitä on 2 kappaletta. Okei, no koko ajan niin kuin kasvavaa bisnestä sitten kuitenkin ollut sulla siellä niin kuin meneillään. No onko siinä ollut haasteita sitten matkan varrella, kun on lähtenyt sitten ottamaan ehkä isoja taloudellisiakin riskejä sit siinä niin kuin bisneksen laajentamisessa? Totta kai on ollut riskejä. Eihän tämä ole millään tavalla niin kuin helppoa olla yrittäjä, ei täällä eikä missään tahansa muuallakaan. Se vaatii ihmisestä sellaista, että sä oot rohkea ja oot valmis ottamaan erilaisia riskejä, etkä sä tavallaan myöskään voi pelkää liikaa sitä epäonnistumista, koska eihän kaikki mene suoraa viivaa täydellisesti hyvin. Se on ihan totta. Että ehdottomasti riskinottokykyä pitää olla, kyllä. Et joka kerta niin on muuttanut vähän isompaan liikkeeseen. Esimerkiksi on palveluvalikoima laajentunut, yhtä lailla esimerkiksi henkilöstö on myöskin laajentunut. Ja tällä hetkellä mä voisin sanoa, että tämä uusin liike, niin onhan tämä ollut vähän semmoinen unelmien täyttymys, mutta sitten myöskin kaikista ison riski mun niin kuin yritystoiminnassa ehdottomasti, että on tosi iso, siinä on 204, se on tosi iso, se on yhdessä tasossa, vilkkaalla paikalla, hyvällä sijainnilla, mutta ehkä semmoinen iso juttu siinäkin on ollut se, että silloin kun mä tulin sinne, niin siellä ei ollut mitään. Eli siellä oli siis hiekkalattia, siellä ei ollut mitään seiniä, ei sähköjä, ei vesiä, ei yhtään mitään. Eli mä oon tehnyt sinne ton pohjapiirustuksen ja sinne sitten kumminkin piti rakentaa huoneet, sähköt, lattiat, kaikki sisustus. Et siinähän meni joku 7 kuukautta, vaikka mä kutsun sitä aina rempaksi, niin eihän se remppa ollut, se on ollut oikeasti tämmöinen rakentamisprojekti. Joo. Mutta siitä tuli ihana. Pystyi siis oikeasti miettimään sellaisia asioita, mitkä on niinku, kokemuksen kautta tiedät, että mitkä on tärkeitä, esimerkiksi äänieristys, puhas ilma, sijoittelut huoneisiin versus niin kuin parturi-kampaamopuolelle, kaikki tämmöiset ja isot taukotilat. Mä sain oman toimiston myöskin sinne meidän uuteen liikkeeseen, se oli ihana. Mutta kyllähän se oli sellainen, että se on ihana, mutta onhan se ollut tosi pelottavaa myöskin. Mutta mä uskon, että ei voi jäädä tavallaan tulemaan makaamaan, jos mä en olisi ottanut sitä riskeä ja tehnyt tota liikettä, niin ei sekään niin kuin olisi ollut ehkä mulle se oikea vaihtoehto. Siedätkö sä hyvin stressiä? Onko sulla hyvä stressin sieto vai meneekö sulla niin kuin yöunet tämmöisessä projekteissa? No mä voisin sanoa, että kyllä mulla varmaan on aika hyvä stressin sietokyky. Joo. Kyllähän mulla on pakko olla, jos mietitään, että mulla on perhe ja on niin kuin yritys ja
on niin kuin liiketoimintaa, oli tämä iso remppa. Että tässäkin on semmoinen hyvä, että meidän niin kuin 3. liike, niin sielläkin esimerkiksi sattui vesivahinko. Niin se oli kyllä vähän sellainen tilanne, kun vedet tuli niin kuin meillä katosta läpi ja kaikki meni niin kuin pilalle, niin se oli aika semmoinen stressaava tilanne. Ja totta kai tämän uuden liikkeen niin kuin loppuvaiheessa, kun mietit, että saat sä kaikki, niin kuin, kun oli valittu se päivä, milloin on meidän avajaisjuhlat. Ja sen saman päivän aamulla vielä niin kuin kiinniteltiin jotain juttuja seinille. Kyllä se meni tiukille. Mutta ehkä mä voisin sanoa, että mä jopa toimin stressitilanteissa ehkä paremminkin jopa. Niin. Et se on ehkä semmoinen ominaisuus. Onko se niin, että viime hetkellä alkaa sitten tapahtumaan? Kyllä mä oon vähän sellainen, koska siis niin kuin me tuossa juteltiinkin, niin me ollaan lähdössä perheen kanssa lomalle tuossa, niin en mä ole vielä pakannut. Mä jätän se siihen viime tippa. Ja huomenna oli lento, eikö Kyllä, mutta mä oon vähän sellainen. Ei sille voi mitään. Mä tykkään toisaalta suunnitella ja näin, mutta sitten kyllä mä oon varmaan parhaimmillaan aika silleen viime tippaa. Joo. Mä oon varmaan ehkä silleen tietyllä tavalla vähän kontrollifriikki. Mä huomaan, että kun mä kuuntelen sun tarinaa, niin mulla tulee niin kuin, nyt jo niin kuin syke nousee, kun mä mietin, että jotain vesivahinkoa tai keskeneräistä remonttia. Että on ehkä enemmän semmoinen, joka järjestelee vähän etukäteen asioita. Mutta varmasti niin kuin ajan myötä sitä semmoista omaa niin kuin stressin sietoa ja keskeneräisyyden sietoa voi myös harjoitella. Onko sulla siihen jotain niin kuin tippejä, että miten elää hetkessä ja nauttii niin kuin näistä hetkistä, mitä tällä hetkellä mennään, eikä niin kuin murehtii liikaa siitä tulevasta? Kyllä mä sanoisin silti, että kyllä mä murehdin, vaikka mä en niinkään niin kuin stressaa. Totta kai, kyllähän mäkin pelkään, että kun ottaa tämmöisiä isompia riskejä, että onnistuuko kaikki. Kyllä mä sitä murehdin. Mutta yksi semmoinen hyvä vinkki on se, että mä tykkään delegoida. Mä delegoin ehdottomasti itseäni paremmille. Mä en osaa kaikkea, mun ei pidä osata kaikkea, ei missään nimessä. Mulla on hyvä kirjanpitäjä, mulla on hyvät remppamiehet, mulla on aivan niin kuin ihana vastaava ja mulla on respahenkilö myöskin. Et mun ei edes tarvii niin kuin itse pystyä kaikkea tekemään. Mä keskityn siihen, missä mä oon hyvä, ideointiin, liiketoiminnan kehittämiseen, brändäämiseen ja siihen mun niin kuin omaan asiakaspalveluun. Mutta ei mun pidä niin kuin edes revetä joka paikkaa. Se on mun mielestä semmoinen niin kuin tosi hyvä vinkki. Hirveän usein kauneusalasta ajatellaan niin, että se on vähän semmoista niin kuin harrastetoimintaa ja vähän semmoista puuhastelua ja näin. Ja kumminkin se, mikä mua vie eteenpäin, on se, että tämä on mun ura, tämä on mun business ja mulle tämä ei ole harrastetoimintaa. Mä haluan kehittää tätä niin kuin liiketoimintaa. Kyllä. Mun täytyy ajatella vähän isommin. Mun on pakko ottaa niitä riskejä ja sietää sitä pelkoa. Ja ajatella just niin kuin laatikon ulkopuoleltä. Ja sen takia on useampi liike, on isompi liike, on työntekijöitä, on niin kuin tämmöisiä, just niin kuin mä kerroin, että on delegoin itteeni paremmalle, niin on esimerkiksi asiakaspalveluhenkilö erikseen. Kyllä. Ja se on niin kuin semmoinen mun mielestä, miten mä yritän ajatella vähän eri tavalla ja toimiikin vähän eri tavalla, että ei olla vaan semmoinen pienempi liike, missä olisi vaan muutama tekijä, vaan että tämä on kumminkin liiketoimintaa. Kyllä. Toi on niinku tavallaan ihailtavaa just toi ajatus myös, että sä pystyt antamaan sitä vastuuta muualle. Että mä paljon työskentelen itse yrittäjien parissa ja joillakin on vähän vaikeuksia, mä ymmärrän sen, mutta vaikeuksia ehkä päästään irti siitä omasta yrityksestä, antaa sitä vastuuta muille. Eli siellä voi olla sitten semmoista ehkä mikromanagerausta asioissa, koska haluaa vaikuttaa joka ikiseen asiaan siinä omassa yrityksessä ja paljonkin vapauttaa aikaa sulla sitten sen niin kuin bisneksen kasvattamiseen. Nimenomaan. Se, että sä annat muille sitä vastuuta ja out of the box joku keksii vielä jonkun kivan idean sulle siihen ja tulee niin kuin uutta mahtavaa niin kuin muiden osaamisesta. Että mielestäni ihana ajatus toi, että ympäröi ylipäätään elämässä niin kuin itsensä niin kuin ihmisillä, joilla on erilaisia skillejä. Ehdottomasti. Mä oon ihan täysin samaa mieltä. Koska esimerkiksi onhan mulla paljon muutakin kuin pelkästään kauneushoitola ja parturikampaamo, jotka totta kai liittyy tähän alaan. Et esimerkiksi mulla on oma kosmetiikkayritys Glow Lustre, mulla on paljon erilaisia kosmeettisia tuotteita, useampi verkkokauppa. Ja sitten yksi semmoinen tosi iso juttu, mitä mä oon nyt tehnyt, vaikka mä ajattelin, että nyt kun avattiin tuo uusi liike, niin mä en vuoteen ainakaan ota mitään uutta isompaa prokkista, mutta eihän se nyt pitänyt kauaakaan mulla taaskaan tämä
niin tulee oma hiustenpidennysmerkki. Joo. Eli tavallaan mä oon ehkä ihmisenäkin semmoinen, että mä en, niin kuin, mulla pitää olla aina jotain uutta kehitettävää, aina jotain uutta tekemistä. Että hiustenpidennysmerkistäkin, niin esimerkiksi mä ajattelin, että otetaan muutama väri, 10. No, niitä on tulossa 19. Joo. 19. Hei, ei sitäkään voinut pitää niin kuin pienenä. Kyllä, nälkä kasvaa. Nälkä kasvaa syödessä. Ja siihenkin kaikki liittyen tämmöiset lanseeraukset ja verkkokaupat ja pakettisuunnittelut ja kaikki tämmöiset. Mutta enhän mä pystyisi myöskään niin kuin kehittyä ja kehittämään, jos mun kaikki aika menisi ihan vaan johonkin semmoiseen perustoimintaan. Se on ihan totta. Eli kyllä on tärkeää niin kuin osata antaa sitä vastuuta myös muille. Kaikkea ei pidä eikä pystykään tekemään itse. Tunnistan paljon luonteenpiirteenä sinussa myös semmoista, mitä itsessänikin, että pitää koko ajan olla joku uusi projekti. Että helposti ehkä tylsistyn. Ajattelen joskus, että nyt mä pidän vähän taukoa, että mä en tee niinku mitään erikoista, että mä vaan niinku pidän yllä niinku peruselämän toimintoja ja duuneja. Mutta kuitenkin tulee sitten se palo kehittää taas jotain uutta ja luoda uusia verkostoja, inspiroitua jostakin uudesta asiasta. Että ehkä se on tapa myös elää, mitä ei ehkä pidäkään tukahduttaa. Että totta kai ihminen tarvitsee lepoa ja lomaakin, mutta meitä on varmaan semmoisia ihmisiä, myöskin mä huomaan, että tähän podcastin vieraaksi on nyt paljon päätynyt tämmöisiä ihmisiä, jotka saa paljon aikaa. Heillä on paljon semmoista niin kuin annettavaa ja halua myös tehdä ja kokea ja kehitellä kaikenlaista uutta. Niin. Mä luulen, että mä oon kyllä aika sellainen ihminen. En mä ehkä oikein osaa pysyä paikallani. Oot ihan oikeassa. Aina pitää olla vähän jotain, vaikka mä aina lupaan, että nyt ei hetkeen mitään, mutta sitten vähän ja nyt toi ja nyt tuleekin tällainen. Niinpä. Se on varmaan, mä luulen, että aika monissa meissä yrittäjissä on just nimenomaan sellainen piirre. Joo. Mutta se on mun alalla just, kun kauneusala on naisvaltainen ala ja se koetaan just vähän sellaiseksi, ei niin vakavasti otettavaksi aina, niin se vaatii myös vähän semmoista henkistä vahvuutta mun mielestä vielä enemmän. Että tämä on niin kuin oikeasti se työ, mitä mä teen. Mitä sä oot mieltä, että joudutaanko me naiset enemmän vakuuttelemaan? Ehdottomasti. Että me ollaan hyviä bisneksessä tai aivan ehdottomasti. Aivan ehdottomasti. Mä sanoisin, että nyt kun mä täytin 40, niin nyt on vähän parempi. Mutta silloin kun mä olin 30 ja pienten lasten äiti ja kauneusalalla, niin kyllä se oli aika semmoinen kombinaatio, että kyllä sitä omaa paikkaansa piti jopa vakuutella. Mutta nyt ehkä ikä on tässä asiassa hyvä. Ja totta kai sekin sitten, kun on toiminut vähän pidempään ja näin poispäin. Mutta kyllähän mä oon silti vaan se kosmetologi Minna, parin lapsen äiti. Se on vähän sellainen, kyllä me naiset joudutaan mun mielestä vieläkin enemmän niin kuin sitä meidän paikkaa ja meidän asemaa niin kuin vakuuttelee. Et mullakin on ollut esimerkiksi, kun mä oon ollut vaikka jossain tilaisuuksissa, jossain yrittäjätilaisuuksissa puhumassa tai jotain muuta, niin kyllä mä oon joskus aina kysynyt, että onko mä joku naiskiintiö. Koska hirveän usein niissä on niin, että niissä on kaikki miehiä, mutta sitten on pitänyt ottaa mä pakosta se yksi nainen. Okei, niinpä. Niin. Ja että mut on vähän niin kuin sukupuolen takia siihen valittu. Toivotaan, että tämä muuttuu ja muuttumassa. Että kyllähän vahvoja naisia on paljon ja sellaisia, jotka luo mielenkiintoista uraa ja tekee, mutta ehkä semmoinen ylimääräinen pakuuttelu voisi jäädä sillä tavalla pois, että jokainen tekee sitä, mitä kokee parhaakseen ja varmasti parhaansa tekee niin kuin jokainen siinä omassa bisneksessään tai elämäntilanteessaan. Se on varmaan vähän sekin, että me naiset ollaan enemmän kuin miehet tietyillä aloilla, enemmän palvelualoilla ja enemmän ehkä vaikka niin kuin just tämmöisessä niin kuin sosiaalisen median aloilla, markkinointialoilla, kauneusalalla ja muuta. Kaikki tämmöinenkin varmasti vaikuttaa. Kyllä. Et itse olen ainakin kokenut paljonkin semmoista niin kuin vähättelyä, varsinkin niin kuin alkuvaiheessa, kun olen niin kuin valokuvauksesta ja sisällöntuotannosta tehnyt itselleni uraa, niin sitä on tullut niin kuin rivien välistä sitä
harrasteluvertausta. Ja toki mulla on taide ollut harrastus myös pitkään ja ylipäätään luovuus on mulle tärkeää, mutta kyllä mun silti on ihan tavoitteellinen tekeminen, mitä mä teen mun yritykseni kanssa. Tämä oli mun mielestä aivan mahtavasti sanottu. Just tätä mä tarkoitan Joo. kanssa. Mä tykkään tehdä käsillä ja onhan tämä munkin alla taiteellinen ja mä nautin ihan valtavasti siitä, mitä mä teen. Mä en voisi kuvitellakaan tekeväni yhtään mitään muuta, mutta silti sitä tehdään tavoitteellisesti. Ja mielenkiintoista oli silloin ehkä uran alkuvaiheessa, kun tein valokuvausta ja en ehkä niin isosti vielä kaupallisessa mielessä, mutta kuitenkin niin, että mulla oli ihan nettisivut ja hinnastot ja ihmiset tiesi, että mä olen valokuvaaja, joka laskuttaa, niin mulla tuli hyvinkin paljon sitten niin kuin tuttavilta ja puoltutuilta viestejä, että tuutko nappaa pari kuvaa ja vähän niin kuin totta kai ilmaiseksi tai näin, että tavallaan helposti joutui sitten niin kuin semmoiseen tilanteeseen, missä piti niin kuin ihan sit käydä läpi, että mulla on hinnasto näille palveluille, että totta kai mä edelleenkin välillä teen ystäville palveluksia mielelläni ja yhteistyötä ja muita, mutta samaan aikaan meillä kaikilla on rajattu aika ja meillä on niin kuin työ, mistä me laskutetaan ja niin kuin, että siihenkin täytyy niin kuin löytää sitten ne rajat, että mä käytän tähän mun aikaa, ammattitaitoa ja kalustoa ja mitä kaikkea luovuutta ja suunnittelua, että se vie muutakin kuin vaan sen pienen hetken, kun räpätään ne pari kuvaa, että siinä on paljon muutakin sitten työtä. Taustatyötä, nimenomaan kyllä. Taustatyötä. Ymmärrän hyvin. Mutta se on onneksi muuttunut, sitä aika vähän enää tulee, että ilmaista työtä pyydetään. Joo. Ylipäätään mua kiinnostaisi ehkä vähän puhua myös kauneudesta, kun nyt on kauneuden alan ammattilainen tässä mua vastapäätä, niin miten sä koet nykypäivänä, että se, että huolehtii itsestään tai käy kauneustoimenpiteissä, mitä tahansa se nyt on, se sitten vaikka ripsien pidennykset, kynsien laitot, jotain, niin onko kauneus semmoinen käyntikortti, niin kuin tavallaan, saatko sä asioita enemmän läpi elämässä, jossa olet näyttävä, pidät itsestäsi huolta? Koetko sä, että se on semmoinen niin kuin käyntikortti myös, että huolehdit itsestäsi? Niin vaikka bisneksessä, työelämässä vaikkapa? No mä kokisin sen, että tärkeintä on olla niin kuin siistin näköinen ja sillä tavalla huoliteltu, että sulla on itselläsi hyvä olla. Mutta näyttävyys, miten moni sen kuvaa, niin ei, koska suurin osa ainakin munkin yrityksen asiakkaista niin hakee semmoista luonnollista lopputulosta. Kyllä. Moni varaa sen ajan ihan sen takia, että niillä on itsellään hyvä olla ja se on niiden niin kuin sitä omaa aikaa. Ja vaikka mä itse teen enemmän nimenomaan tämmöisiä erikoishoitoja, niin niissäkin aina haetaan semmoista luonnollisuutta kumminkin. Että mä usein sanon, että jos sä oot paras versio itsestäsi, ja on tehty tietynlaisia asioita ja hoitoja, ettei kukaan edes välttämättä tiedä, mitä sulle on tehty, mutta sä näytät vaan jotenkin tosi hehkuvalta, niin silloin ne hoidot on tehty oikein. Joo, eli pyritään kuitenkin semmoiseen niin kuin luonnolliseen ja siistiin. Luonnolliseen ja siistiin. Totta kai hoitoja on niin paljon erilaisia, se on vähän eri asia, onko se vaikka jalkahoito vai hieronta tai joku rentouttava kasvohoito. Silloin ehkä haetaan enemmän sitä omaa hetkeä. Taas jotkut ripsien pidennykset tai vaikka kynnet voi enemmän olla ehkä helpotusta arkeen. Hiukset on semmoiset, mitä moni kokee, niin kuin, että se on tosi tärkeää, niin kuin mullekin, että ne hiukset on aina niin kuin nätisti. Ja sitten taas erikoishoidot, mitä mä teen, niin ne voi ehkä olla just nimenomaan sitä, että halutaan semmoista pientä luonnollista kumminkin korjausta, että on niin kuin ehkä vielä nätimpi itsensä, mutta kumminkin itsensä eikä niin kuin mitään muuta. Ja ehkä me Suomessa vielä, suomalaiset on ehkä sellaisia, jotka arvostaa kuitenkin aika lailla semmoista luonnollisuutta. Että sitten taas mitä mä mietin vaikka Jenkeissä tai jossakin Aasian maissa, niin se ulkonäköhän voi olla jopa semmoinen, että työhaastattelussa on merkitystä sillä ulkonäöllä enemmänkin, että ihmiset käy niin kuin kauneuskirurgisissa toimenpiteissä muissa hyvinkin niin kuin tasaisesti ottamassa botox-pistokset ja muut, jotta he pärjää siellä kanssakilpailijoiden kanssa, että jos killit on samat, mutta naama on vähän siloisempi, niin se voi olla, että se työpaikka irtoaa vaikkapa jossakin Aasian maassa tai Jenkeissä niin nopeammin. No siis toi varmasti pitää paikkaansa, mutta esimerkiksi
mun omasta asiakaskunnasta se koostuu pääsääntöisesti niin kuin skandeista ja muista niin kuin pohjoiseurooppalaisista, niin kyllä mä oon aina vähän sanonut näin, että se on mun etu, että mä oon normaalin näköinen, koska kun mä oon ihan silleen normaalin näköinen, mulla ei ole mitään itselläni niin kuin överiä, niin se on ainakin ammatillisesti mulle vaan niin kuin hyvä asia, koska suurin osa niistä asiakkaista, jotka mulla käy, niin haluaa myöskin semmoista luonnollisempaa jälkeä. Kyllä. Mutta oot ihan oikeasti, varmasti Jenkeissä ja Asiassa niin se tilanne on vähän erilainen ja sillä on niinku vielä isompi merkitys sillä ulkonäöllä, mutta kyllä mä haluan uskoa, että ehkä meillä kumminkin niin se ihmisen taito menee vielä sen ulkonäön edelle. Mä toivon myös näin ja mä toivon, että se luonnollisuus on kuitenkin se juttu ja myös semmoinen luonnollinen ikääntyminen, että totta kai me halutaan boostata itsekin niin kuin monenlaisia kauneushoitoja teen ja käyn kynsihoidoissa ja muissa, että tavallaan haluan pitää itsestäni huolta, mutta mä toivon myöskin, että semmoinen niin kuin luonnollinen ikääntyminen nähdään kauniina ja meidän persoonalliset piirteet nähdään kauniina. Ja mä valokuvaajana itse rakastan niin kuin esimerkiksi kuvata iäkkäämpiä ihmisiä. Musta on ihana, kun elämä näkyy kasvoilla. Ja itseni suhteen mä saatan olla vähän kriittisempi. Että se on jännä juttu, miten me ihmiset sitten niin kuin ajatellaan, että itse me nähdään välillä niin kuin hyvin, että sano nyt, että negatiivisesti välttämättä, mutta kriittisemmin. Ja sitten taas me nähdään muut eri-ikäiset ja näköiset ihmiset niin kuin kauniina ja persoonallisena, että siinä on varmasti niin kuin opettelu itselläkin vielä, että oppii niin kuin vielä paremmin hyväksymään itsensä ja tuomaan itseään esille niiden taitojen kautta. Se on ihan totta. Olen ihan samaa mieltä sun kanssa, mutta kyllä mäkin tuossa mun työkaverille sanoin yksi päivä, että joo, että mä tykkään kyllä silleen niin kuin olla tälleen luonnollinen. Ja sitä mun työkaveri nauroi mulle, että ai luonnollinen vai? niin. Mä värjätyt hiukset, mulla on hiusten pidennykset, mulla on pigmentointeja, useimmat kulmat ja silmänrajaukset. Mulla on ripset, mulla on skin booster-hoitoja, huulet, laserkarvanpoisto, sokerointi, kynnet, varpaat. Ei se luonnollinen ole kyllä, mutta silti siis sillä tavalla, niin kuin, että se on semmoista luonnollisen näköistä. Mä uskon siihen, että varsinkaan pohjoismaalaiset niin ei yleensä tykkää, että se on aivan liian semmoista yliampuvaa ja överiä. Joo. Että kuitenkin nähdään sit paljon vaikka Instagramissa aika överiäkin kauneuskirurgiaa ja muuta, joka aiheuttaa paljon ulkonäköpaineita myöskin, varsinkin nuorille ihmisille, että me nähdään niin kuin ihan täydellisiä ihoja ja vartaloita mitä joka päivä. Oikeasti ole. Joo, ja se on niin kuin, tuntuu välillä niin kuin hullulta, että miten tämmöinen voi olla niin kuin mahdollista ja näin, niin se ehkä voi aiheuttaa paineita myöskin sit ihmisille, että pitäisi olla jotenkin täydellinen. Että ihanaa, että semmoinen luonnollisuus on teillä kuitenkin se tavoitteena, että tehdään hoitoja, mutta tehdään ne niin, että ihminen näyttää itseltään. Nimenomaan. Silloin se on mun mielestä kaikista parhaiten tehty. Joo, kyllä. Katsotaan, mitä mulla on täällä vielä mielessä. Me ollaan vähän puhuttu noista haasteista, mutta tuleeko sulla itsellä mieleen jotain semmoisia matkan varrella tulleita haasteita, jolloin sä olisit miettinyt vaikka, että olisipa helpompi nyt olla vaikka kaupan kassalla tai siellä palkkatyössä kosmetologina? Palkkatyössä nimenomaan, mä sanoisin, koska kaikki ammatit on niin kuin arvokkaita ja kaupan työskentely on tosi raskasta hommaa myös. Niin. Onhan niitä ollut totta kai useampi, jos mietitään, että tänne muuttaminen ilman niin kuin mitään muuta kuin vasta tavattu poikakaveri. Se on ehkä ollut yksi semmoinen. Liiketoiminnan laajentaminen useampaan liikkeeseen, ehdottomasti myös yksi sellainen. Korona-aika, joka oli tosi niin kuin paljon vaikutti bisnekseen, varsinkin täällä. Ei niinkään ehkä se muutaman kuukauden, kun oltiin kaikki niin kuin suljettu kotiimme, mutta kyllä siinä meni niin kuin pari vuotta, että ihmiset uskalsivat samalla lailla vaikka matkustaa. Ja sitten se, että kun mä oon yrittänyt ajatella aina vähän eri tavalla, on niin kuin laadukkaat tuotteet, isommat, paremmat tilat ja mulla on myös henkilökunta palkalla kaikki. Niin totta kai esimerkiksi koronankin aikaa palkan maksaminen, se on yksi semmoinen.
Sitten mä oon miettinyt usein sitä, että olisi se helpompaa, jos mä olisin Suomessa yrittäjä. Ihan oikeasti olisi, koska täällä Espanjassa aurinkorannikolla varsinkin tämä on tosi kausiluonteista tämä työ. Todella kausiluonteista. Eli sanotaan, että 8 kuukaudessa pitäisi tehdä niin kuin 12 kuukauden tulot. On tosi niin kuin kiireistä aikaa, meillä talvi, tosi hiljaisempaa aikaa, sitten taas kesä. Mutta totta kai eihän se vaikuta mun vuokranmaksuun, palkanmaksuun tai mihinkään tämmöiseen. Ne on aina semmoisia hetkiä joskus, kun elokuussa on kuuma ja täällä ei ole ketään asiakkaita oikein, joita kiinnostaisi ottaa hoitoja, niin sitten kumminkin kaikki kulut juoksee, niin. Se on yksi semmoinen ehdottomasti kanssa. Mitä te teette silloin kesällä? Mitä täällä jengi tekee, kun on 40 astetta lämmintä? lämmintä? No niin kuuma. Eihän kukaan nyt silloin halua hirveästi mitään hoitoja ottaa. Vähäsen, mutta eihän nyt mitenkään. Ei varsinkaan semmoisia erikoishoitoja, mitä mä itse teen. No silloin pyörii palkalliset ansaitut kesälomat. Niin, silloin lomaillaan sitten itsekin. Niin totta kai. Et se on niinku, mutta on se kesänä, kun sä et oikeastaan voi tietää. Mikään vuosi ei täällä ole niinku toisensa kaltainen. Esimerkiksi nyt on ollut selkeästi vähän hiljaisempi talvi. Ja sitten taas vuosi sitten oli niinku vilkkas talvi. Joskus elokuu on tosi kiireinen, joskus elokuu on taas hiljainen. Kun sä et oikein voi sitä ennakoida, niin se on myös se, että tämä on niin erilainen niinku ympäristö tehdä bisnestä mun mielestä. Ihan vaan sen niin kuin vaihtuvuudenkin kanssa. Ja sama juttu sekin, että täällä on ihmisiä, jotka on pari viikkoa. Ja sitten on ihmisiä, jotka on pari kuukautta tai koko talven. Niitä, jotka asuu täällä ja lähtee sitten taas kesällä vaikka käymään Suomessa tai Ruotsissa tai missä tahansa muualla. Se joudut koko ajan olemaan niin kuin enemmän esille ja enemmän näkyvillä, mainostaa enemmän. Ja sitten taas sä et voi ollenkaan niin kuin tietää sitä, että miten se sun seuraava kuukausi tai seuraava kesäs vaikka menee, kun se vaihtuvuus on niin iso. Kyllä. Tämä on erilainen tämä paikka. Sitten mä sanoisin, että isompia juttuja ja riskejä, mitä mä oon joutunut ottaa, oli niin kuin tämä uuden liikkeen niin kuin rakentaminen ihan täysin alusta. Et se on kyllä semmoinen, missä on niin kuin kaikki kiinni. Ja totta kai mua pelottaa ja mä mietin just, että miten kaikki menee. Mutta en mä voinut taas niinku jäädä vaan odottelemaan, että niitä riskejä on niinku pakko ottaa. Se on ollut ehdottomasti sellainen niinku uralla varmasti isoimpia juttuja oli tämä ison liikkeen tekeminen. Ja ylipäätään sitten just se kaiken niinku kasvattaminen ja pienen tämmöisten sivuhaarojen keksiminen ja se, että siitä saa niinku semmoista hyvää liiketoimintaa. Mutta niin kuin me juteltiin sunkaan aikaisemminkin, niin mullahan on ollut aina mun hyvän ystävän äidin antama motto mulle siitä, että se kuka ei ota riskejä, ei koskaan juo samppania. Okei. Ootko sä ehtinyt juoda sitä samppania ikinä, kun sä kuulostat aika kiireiseltä? Olen mä. Mutta se on niinku sellainen, mitä niinku mä oon aina ajatellut, että se toimii mun mottona. Että niitä on pakko ottaa niitä riskejä. Eihän kaikki onnistu, ei missään nimessä. Meidän yksi liike tuossa tosiaan Rantakadulla, niin mä ajattelin, että Rantakatu on upea sijainti, tosi hyvä sijainti. No, ihmisten oli vaikea saada autoa sinne parkkiin. Joo. Taloyhtiö oli vähän huono ja loppupeleissä vedet tuli alas. Eihän kaikki ole niinku semmoista ruusuilla tanssimista, niin, mutta kumminkin se suunta on aina niinku ollut eteenpäin. Joo. Ehdottomasti. Ihan varmasti. Mitä sä ajattelet nykyään, kun jengi vähän varovaisesti ehkä käyttää rahaa? Joka puolella puhutaan, että vähän ihmisillä on pankkitileillä rahaa, mutta ei oikein käytetä. Että ollaan niin kuin vähän tälleen varovaisia rahan käytön suhteen. Miten se näkyy kauneushoidon palveluissa? Että paljon porukka vaikka, joka asuu täällä, naiset, niin paljon ne käyttää rahaa kauneudenhoitoon vaikka kuukaudessa tai onko siinä jotain tällaista trendiä? Ihmiset on tosi erilaisia. Se riippuu ihmisten niin kuin omista haluista ja omasta niin kuin taloustilanteesta ja tällaista. Mä en sanoisi, että se näkyy meillä niinkään, kun puhutaan kovasti siitä, että ihmisillä on vähemmän rahaa tai muuta. Ihan samalla lailla kyllä ne asiakkaat tulee käymään ja ostaa niitä tuotteita. Että ainoastaan se näkyy ehkä siinä, että semmoiset viikkoturistit, niitä voi ehkä olla vähän vähemmän. Jotka asuu vaikka Suomessa, niin niitä ehkä vähän vähemmän on nyt tullut tänne niin kuin lomailemaan muutamaksi viikoksi. Mutta ne, jotka täällä asuu tai ne, jotka täällä viettää vaikka talvea, niin ei se mun mielestä ole näkynyt sillä tavalla heidän niin kuin ostokäyttäytymisessään kumminkaan. Onhan se totta, että täällä ihan yhtä lailla kuin muuallakin on noussut hinnat ja on noussut niin kuin elinkustannukset ihan joka niin kuin alalla ja jokaisessa asiassa, mutta en mä tiedä.
ehkä me ollaan tehty asioita oikein, että se ei ole vaikuttanut siihen, että meistä ollaan haluttu lähteä tinkimään. Niin, että onko se kuitenkin sitten semmoista jotain omaa hemmottelua? Mäkin ajattelen, että mulla on tietyt jutut, vaikka kynsihoidot ja muut kuukaudessa, niin kyllä ne on useampia satasia kuukaudesta. Väliin kun mä jollekin miespuoliselle kerron, että kuinka paljon rahaa mä laitan mun ulkonäköön, vaikka kampaamot, ripset, kulmien hoidot, kasvohoidot silloin tällöin, kynnet niin, ja jotkut sokeroinnit, sheivaukset, muut tämmöiset, niin ja sitten plus kaikki kosmetiikka, mitä ostetaan ehkä ja kaikki kivat tuotteet ja näin, niin nehän on aivan niin kuin pyörittelee silmiään, että herranen aika, että sähän niin kuin ostaisit aika monta autoa näillä tai aika paljon kaikenlaista niin kuin vuodessa, mutta samaan aikaan mä koen, että ne on ehkä mulle semmoisia myös niin kuin hetkiä, mitkä on rentouttavia ja sitten ehkä ne tuo mulle semmoista niin kuin hyvää fiilistä ja helppoutta siihen arkeen, että mun ei tarvitse alkaa lakkailemaan kynsiä iltaisin, vaan ne on niin kuin, mulla on koko ajan vähän semmoinen semi-huoliteltu olo kuitenkin ja aika helppo arki silleen kiireisenä yrittäjänä, että ne on sitten semmoista, maksat siitä helppoudesta myös. Todennäköisesti, mutta kyllä mä sanoisin tuohon myös, että mun mielestä myös miehet käy nykyään aika paljon hoidoissa, että se ei ole pelkästään niin kuin naisten juttu, miehet ottaa jalkahoitoja, miehet ottaa kasvohoitoja. Miehet tekee niin kuin vartalohoitoja, hierontoja, miehet käy säännöllisemmin just niin kuin parturissa. Että ehdottomasti kyllä niin kuin se näkyy myös niin kuin miehillä. Näkyy. Ja kaiken ikäisillä miehillä. Että se ei ole silleen, että se on vaan nuorempien miesten juttu. Vaan mulla vaikka niin kuin miehistä, jotka käy mulle kasvohoidoissa, niin kyllä ne on suurin osa semmoista plus 55. Okei. Tämähän on ihana kuulla tavallaan, että huolehditaan itsestä ja niin kuin, että miehetkin niin kuin osaa sitten ottaa niitä hetkiä itselleen ja näin. Ehdottomasti. Että kuulostaa tosi kivalta trendiltä ainakin mulle. Joo, mielenkiintoinen. Mutta sehän on nyt hyvä vaan sitten teidän bisnekselle, että sitä kiinnostusta löytyy ja arjen helpotusta ehkä myös sitten näistä toimenpiteistä. Teettekö te myös tämmöisiä niin kuin esteettisiä pistoshoitoja tai tällaisia? Niin tehdään erilaisia esteettisiä hoitoja, joo kyllä. Joo. Ja nimenomaan mä itse teen niitä esteettisiä hoitoja. Mä oon aina vähän heittänytkin vitsillä, että mä teen kaikkea semmoista, mikä sattuu. Okei, sä oot se pistäjä, joka sitten saa sen ihon sileeksi. Luomenpoistot ja mikroneuloukset ja pigmentoinnit ja kaikki tämän tyyppiset asiat. Niin mä en itse tee hirveästi mitään semmoisia rentouttavia juttuja. Okei, mä teen kaikkea semmoista, että on verta, hikeä ja kyyneleitä. Ikäviä juttuja. Eli jos haluatte kärsiä, niin Minnan vastaanotolla sitten kärsimään. Kyllä. Ja sitten voi jälkikäteen katsoa peilistä, että olenpas mä nyt tosi fressi tänään. Suurin osa siis ihmistä onkin silleen, että vaikka niitä jännittääkin, niin ne miettii, että ei vitsi, että olisi pitänyt tehdä tämä jo niin kauan aikaa sitten. Että kyllähän se lopputulos on siinä sitten niin kuin se ihana. Joo. Vaikka jotkut kuperoosa, eli kun on niin kuin tässä nenän sivuilla niitä verisuonia, niin niitä pystyy niin kuin laaseroimaan. Esimerkiksi se on sellainen hoito, että muutama kerta niin ne saadaan pois. Ja se on, mistä ihmiset on aina niin kuin, että voi vitsi Minna, että mä niin monta vuotta tätä mietin, onneksi mä nyt otin sen. Toi on mielenkiintoinen, kun mäkin olin tässä vähän aika sitten yhdessä kasvohoidossa ja mullekin sanottiin, että mulla on kuperoosa. Mä en edes tiennyt, mikä on kuperoosa ja nyt mä tiedän, että mulla on sellainenkin ja sitäkin pitää hoitaa. Ja mä olin, että apua, että sulla on nätti iho. Mä en tiennyt tästä iho. Ja nyt mulla on kuperoosa ja mä tarvin siihenkin jotain niin kuin hoitaa. Että tulee näitä uusia diagnooseja, että paljon, että ehkä parempi, että mä en käy vähän aikaa missään, niin ei tule. Mutta toi on itse asiassa ikävää, koska siis toi on myös yksi semmoinen, mitä mä mietin, että ei kukaan halua maksaa siitä, että mä kertoisin, että voi vitsi, kun sun iho on nyt ruma tai vitsi, kun se on nyt kuiva tai vitsi, kun sä hoidat nyt huonosti. Miksi kukaan maksaisi itselleen siitä, että tulisi paha mieli? Ei. Onneksi hän sanoi myös, että on kaunis iho, mutta totesin myös, että tiesitkö, että sinulla on kuperoosa. Mä olin, että mikä se on? että kyllä mä on kuullut. Mä luulen, että se on joku semmoinen niin kuin vaarallinen ihosairaus, mutta ei sentään. Tosi tyypillistä. Mä voin elää sen kanssa, että mulla ehkä on se. Varot vaan vähän saunaa. Okei, mä rakastan saunomista. Joo, mä rakastan. Sauna pahentaa ja viini ja tuliset ruuat. No viiniä mä en juuri juo, mutta mä saunon paljon, tosi paljon. Joo. Sitten se varmaan siitä se kuperoosa nyt tullut sitten mulle. Sitä, joo. Joo. Mutta tieto lisää tuskaa ja lisää rahanmenoa tulee, kun tietää, mitä kaikkea siellä ihossa on ja vartalossa.
Apua. Mutta hei, kerro vielä loppuun, että mitä tapahtuu nyt tulevina vuosina, vaikka tänä vuonna, ensi vuonna, onko jotain isoja pläänejä? Luvannut, että ei mitään isompia pläänejä, niin, kun avattiin uusi liike tuossa niin. lokakuussa. Ei, isompia pläänejä. Nyt keväällä tosiaan tulee oma Glow Hair hiustenpidennysmerkki. Joo. Se on niin kuin ehdottomasti nyt tämän kevään sellainen iso plääni, että se saadaan lanseerattua ja saadaan niitä sitten myytyä toivottavasti ympäri Eurooppaa ja omasta liikkeestä ja netistä ja joka paikasta. Joo. Se on tässä, mutta totta kai onhan mulla suunnitelmia laajentaa yritystä ja mä oon aina nimennyt nämä liikkeet niin kuin sijainnin mukaan, että on Glow Beauty Feria, Glow Beauty Paseo, Glow Beauty Los Polices, niin mitäs mut puuttuisi vielä? Fuengirola, Niin, että Benalmadena, Latvala. Vähän liikkeitä lisää. Kyllähän niitä olisi tässä. Hyviä suunnitelmia. Mä en usko, että mä oon sellainen, että koskaan jään oikein pysähtymään, että pitää ottaa niitä riskejä ja lähteä niin kuin rohkeasti eteenpäin koko ajan. Sulla on hyvä asenne ja varmasti niin kuin inspiroivaa kuunneltavaa ollut tosi monelle. Myös vähän hengästyttävää, että apua, että toi Minna tekee ihan hirveästi kaikkea, mutta myös inspiroivaa sillä tavalla, että mun mielestä sulla on myös semmoinen aika rento elämäasenne samaan aikaan. Rento elämän asenne pitää olla, ehdottomasti. Ja vaikka niin kuin mun työ on aika semmoista hektistä ja mä tykkään tehdä ja mennä ja keksiä ja kehittää, niin kuin mä tuossa aluskin sanoin, että onnellisimmillaan mä olen kumminkin ehkä kotona. Mä syön popparia ja katson Game of Thronesia, että mä oon tosi semmoinen niin kuin kotona viihtyjä sitten niin kuin siviilielämässäni oikeasti. Kyllä. Mutta se on hyvä vastapaino mun mielestä. Sitä tarvitaan ja tunnistan itsekin tuonne, että me tarvitaan sitä sykkimistä, mutta myös sitä yksinoloa ja rentoutumista ja perheen kanssa olemista. Se on tosi tärkeää. Pitäisi se niin kuin balanssi ja tasapaino kumminkin sitten niin kuin niissä molemmissa elämän rooleissa. Joo. Mutta hei, iso kiitos, että olit vieraana ja oli ihana kuunnella sun tarinoita ja keskustella sun kanssa ja tutustua. Ja toivottavasti tästä oli paljon inspiraatioa meidän kuulijoille ja me sitten taas nähdään seuraavassa jaksossa, missä uusi inspiroiva vieras, niin ottakaapa seurantaan kanava, jos ei vielä ole ja kiitos kaikille. Moi moi! Moi moi!